Moi moi! Moi moi! Nyt on aika talviset tunnelmat. Joo, sininen jalokivi. Nettisivulla oli keltainen jalokivi jo myynnissä, tai siis mallikuva siellä, mutta Kiska myi edelleen meille tämmöisen sinisen vanhan. Eli tämä on ilmeisesti siellä vuodenvaihteessa ilmestyneitä, tunnistautuneita jalokiviä. Joo. Onko nämä nyt sellaisia eettisiä valvottuja jalokiviä? No on. Tunnistautuneita. 150 tonnia päävoitto. 3 kappaletta. Kyllä. Arppuja on painettu 1 000 000 kappaletta, kun tuossa on. Joo, apottiero. Vähän vajaa joka neljännessä on voitto. Kyllä. Ja sinun numerot, minun numerot meiningillä. Ja tänään olisi täällä tämmöinen iso hopeinen kolikko. 100 leitä vuodelta 93. Joo, ja siellä oli tommonen romaanialainen kolikko se on. Ja siellä oli tommonen jännä hattu päässä tuolla miehen. Mihai Viteazubu. Oliko se Mikael Rohkea? Joo, ilmeisesti, jos se nyt oli sama tyyppi. Transsilvanian prinssi. Joo. Onkohan sukua Draculalle? Sieltä. 4, 2, 9 ja 2, 7. Niitä lähdetään hakemaan nyt sitten. Ainakaan ei ole yhtään takaa onnennumero. Joo. Sieltä tuli 12. Kympillä mennään. Ei olisi osunut. Sieltä tulee tyhjää täynnä. Ykkösellä on 17. Hyvä numero, mutta ei voita. Ei osu. Ja sitten 0. Hyvä olla. Kakosella alkava. Ja siellä on. Kolmosella alkava ei voita. 38 olisi tullut tonni käteen. Ja sitten sieltä tulee 0:lla alkavaa numeroa. Lisää niitä 0:lla alkavia. Kakkosella alkava. Spoilasin, se on 25. Poilasitko? Joo. 25 tuli poilattua sieltä. No niin, ja kakkosia oli aika monta siellä kanssa. Toivottavasti joku osuu niistä. Joo, eli tämä oli 2:0 alkava, eli 4:sta haetaan. Vierestä menee vitonen. Sillä olisi tullut 50 taskuun. Kakkosella ei voita. Ei voita 20. Joo. Tuli 2:9 tai 2:7. Joo, katsotaan sitten. Säilät sieltä. Oh, 2:1 ei voita. Päävoitto vilahti sieltä. 2:8 vierestä viereen. Välistä. Ja 500, se olisi ollut hyvä summa kanssa. Ja 2:6 ei voittoa. Se olisi ollut 20. Mennäänkö lohdutusarvon puolelle sitten? Joo. Täällä olisi mustan puhuva massi. Siellä niitä on 30 hopearahaa. Ja päävoitto 20 tonnia. 3 kappaletta niitä. Tässä olisi paremmat voittomahdollisuudet kuin tuossa jalokivessä. Kyllä. Rohdutetaan samalla kolikolla ja sama meininki. Sinun numero, minun numero. No, tämähän oli ennen vanhaan pieni jalokivi, 2 eri jalokivi muistelisin tämä massi, kunnes se nimi vaihdettiin. Jalokiviä oli, onko niitä 3 eri kokoa ja hintasta? Jaha, kato, mä onnistuin väärästä kohtaa. Mm. 20. Jeesaukset on sivusuun. Päävoitto vilahti. Sieltä. Kakkosella alkava. Ja kuin myös kakkosella alkava. Eli siitä nyt mistä sitten on 3 tehdä? Aina tämä minun puoleeni. 2:9. Saako tuon? Voiko nämä yhdistää, kun täällä oli 2:9? Kato. Oi. Siellä on voittonumero. No olisi vähän enemmän, kiitos. Aika pieneltä summalta näyttää. Meinaatko? Meinaan. Se oli juurikin se omat takas tuli, eli 5 € tänään häviölle jäätiin. Mm. Mutta hyvä syy mennä sitten hakemaan jotain uudempia arpoja sitten hetken päästä, kun on. Minäpä saat olla kysallistua arvonta. Niin, se on ihan totta. Näissä oli se lisäarvonta. Mä oon vähän laiska osallistumaan. Pitäisi kokeilla jollain tämmöisellä massiarvalla, että
että nappaako ne sen mukaan vai saako niin sen itselleen takaisin koko ajan. Niin kuin en raskisi luopua näistä. Mm. Mutta me raaputellaan taas ensi keskiviikkona lisää ja koitetaan saada sitä päävoittoa napsahtaa. Ja perjantaina pelaillaan. Semmosia. Tuu mukaan. Yes. Jännittämään. Mukavaa loppuviikkoa. Moi moi. Moi moi.